Terve. Maanantai aamu. Sitten sairaalan lähti. Meillä on vähän talvinen maisema kohta. Kohta on talvinen maisema. Märkä kuin mikäkin. Aiot tuohon talon luokse. Sairaalaan lähti, kyllähän se vähän jänskettää. Ihan uusi kokemus tullut olemaan tuo lääkärin paikka siinä sairaalassa. Ja kävinkö me siellä? Kävimme vissiin, kun joku oli. Joku ottaa joku vastaan. Sisätautien osastolle. Tai poliklinikalle. No en tiedä, mä annan se näkkiä. Mitä autan tästä vähän sulla ottaa minusta tavarat. Kyytiin minulla vähän siellä. Kauppakassia ja muuta, mitä pitää vie kaupunkiin. Kahden lavimista ja sitten sairaalassa käynnin jälkeen. Pitteekö se sanoo? Nonniin! Nyt on käyty sairaalassa ja kotimatkalla. Sairaalakäynnin aikana korolla on vaihtu rapisevat renkaat alle. Kiitoksia isälle Turaukille paljon. Ja rengas hotelliin jäi renkaat, kesärenkaat säilöä. Pestynä tietenkin säilö tänne. Kiitokset Turamummille äitille, tarjosi lohisoppaa, vielä söin. Että aika mahtava palvelu oli tällä reissulla. Suuret kiitokset heille molemmille. Jep, sairaalassa käyty, eli on ihan ensimmäinen kerta meikäläisillä, kun käy preuma. Onko se nyt mikä se on virallista nimeltään? Jossain luki reumasairauksien poliklinikka. Siellä tuli käytyä ja hyvä lääkäri sattu. Tai tiesinkin jo nimen mikä tullaan olemaan. Kysin Kuopion lääkäri Kuopiosta. Reumatologi, kun se on vai mikään. Tutkimuksia tehtiin paljon siellä ja en ollut ainakaan raskaana senkin ne kahta ultraäänellä ja ei tosissaan niin. Lisää tutkimuksia vielä tarvitaan. Kävin sitten sen jälkeen vielä labrassa ja torstaina kuuluu niistä ja jonkun näytteen se otti polovesta, kun se oli pitkällä neulalla ja tai en tiedä miten pitkä se oli, mutta se tuntui ainakin, että se mennä luihin ja ytimiin asti se neula. Niitä kahdellaan sitten niitä tuloksia torstaina se soittaa. Ei nyt vielä tullut lopullista tuomioa. Asialle. Enkä mekään tässä vaiheessa oikeastaan spekuloimaan vielä mitään, kun ei tiedä. No epäilyksiä on, mutta hyvin hatarilla pohjalla vielä. Tietenkin ihan se olla siellä pois semmosia mahdollisuuksia niillä kokkeilla ja testeillä, mitä siinä teki niin, ja pysty. Niin. Mikä se ei ole ainenkaan. Että tuskin ainenkaan tämä tutkimus oli lääkärin pätevyydestä kiinni. En kehtanut
käydä nimiä mainittamaan tässä. Reumatologikyssistä olin. Kahdella torstaina. Että ei vielä niinku... lyöty lukkoon mitään, mikä se voisi tai mikä se on. Lopullista diagnoosia ei ole. Mutta hyvin tuntui asiantunteva kyllä oleva. Sen puoleen hyvä. Pieniä pettymyksiäkin oli tältä reissulta, mutta ainahan niitä tullaan pettymyksiä. Niiden kanssa vaan pitää oppia elämään. Ei niinku ihan kaikki odotukset ei täyttynyt. Me ajelen kotiin tästä ja varmaan pikkuinen lepohetki ja katsotaan, jos sitä pystyisi vähän kävelemään. Nyt ei ottaisi tuo polvi niin kippee kuin... Ahas, mikäs täällä on? Täällä on tienvarsia niitellään vielä. Eipähän se mitään. Ei tuolla nyt vielä lumi oo haittana ainakaan. Tuosta ei ohi piästä sitten. Niin se on metsäkone se. Laitettu tuo murskainpää. Tästä pääsi ohi. Niin se on niinku moto. Entinen moto. Niin on vaihdettu tuo moto hakkuupään tilalle tuo murskan osa. Varmaan ihan kätevä tuo on käyttö. Yltää kauas ja on niinku tehty. Että raskaita kuormia käsitellään kaukana. Niin en muista yhtään mitä olin sanomassa, mutta tuli niin yllättäen tuommoinen. Kaivinkonneissa on mulle monesti nähnyt tuota murskaan osia, tai tuota murskaan päätä. Eihän sekään yllä noin kauas kuin tuo. Mutta niin. Niin lopullista diagnoosia ei tullut tähän, että otellaanhan sinne torstaille, kun soittaa. Mä niin röntgeniin se vielä määrä, sitähän minä sanon nyt teille. Ensi viikon tiistaina on tuo polven magneettikuvaus, niin samana päivänä on, onko se ennen vai jälkeen sitä, niin on tuo lonkaröntgeni, niin. Siitä se kahtoi sillä ultraäänellä, että on niinku vähän... Hänen mielestä olisi niin kuin sanomista siinä lonkassa. No en ihmettele yhtään vaikka olisikin. On se niin älyttömän kippeä ja ollut jo vuosikausia. Muistan, että ainakin 2019 lähtien tai 2020 lähtien. Sen muistan aivan satavarmaksi, 2020 huhtikuussa leikattiin se pullistuma ja toukokuun loppu oli sairaslomaa, niin kesää, keinä, elo, syyskuu, niin melkein jatkuvasti istuin raktorissa silloin ne, kun menin kesäkuun alusta takaisin töihin. Niin silloin oli jo armottoman kippeä tuo nivuinen. Ei pystynyt istumaan joku päivä kuin hyvä edes 15 minuuttia, että piti nousta seisomaan. Se oli ainakin, mutta eipähän aika
jännä, kun magneettikuvissa ei sit kuitenkaan näy oikein mitään erikoista. Onko se sitten sitä luulosairautta? Jotenkin oikeeseen polveen, kun ajan tässä autolla, niin asteikolla 90, niin koskoo sanotaan 7-8. Kotiin näkyy. Kahtamaan mitä se Topi on tuhonnu. Koska se ei olisi tuhonnu mitään. Se nimittäin tässä yksi päivä, en nyt muista mikä päivä se oli, niin teki vähän tuhoja. Yhdelle kukalle, ainut kukka mikä on. Ja voi näyttää kohta kun mennään tuohon sisälle. Se on, kahankohan mie telkkaria vai mitä mie teen? Sivukorvalla kuuluu koko ajan se ääni, mikä kuuluu sieltä. Ja sitten minä jossain vaiheessa havahoin. Tuo voi olla mikään muu kuin Topi ja kukka. Siellä se sankari on. Kuolemankielissä oli jo tällainen hirmuinen nälkä. Kun muutaman tunnin joutui olemaan syömättä. Tuo kukka. Oli silloin tuossa ruskean lipaston päässä tässä. Tuo oli, ei ollut tuossa silloin, tuo jakkara. Mikähän Topi ei ole päässyt vielä, tai ei pääse tähän. Nyt se pääsee tuosta. Tämän lipaston päälle. Mitä? Pärjäsit ihan hyvin tän. Niin. Oli seuraakin, muut kikistä tuli sisään. Siinä pääsit Mirin paikalle nukkumaan. Miri lähti ulos. Se hyppäsi tuosta Hilman mökiin tuon katolta tähän silloin. Niin, se kukka oli tässä. Ei oo enää. Nyt on se parempi puoli tänne päin. Eipä sitä oikein täältä näyttä sitä alalta käsin. Kyllä tuosta. Joo, Topi päätti, että nyt on harvennettava tuota kukkaa. Enkä saa sen kiinni itse teosta, niin se istui tuossa keskellä tuota kukkaa. Ja se oli repinnyt näitä lehtiä. Kasaa siihen lattialle ja tuli paaston päälle. Tää näytti melekosen kuolleelta tää kukka sen käsittelyn jälkeen, mutta kyllä se taitaa tästä vielä ponnistaa. Marakatti. Ootko? Tää vähän esittää iskelle, kun tuli kotiin. Niin. Pitää niin. Että semmonen oli kukkahomma. Hirmuinen juoksuralli alkaa. Joo, ei sinne. Elä huua, ei tuu lisää nyt ruokaa. Sieltä voi koko ajan syödä niitä. Siellä on niitä raksuja. Ja kahataan sitä torstaina sitten, kun kuuluu sitä lääkäristä jotta, niin onko sillä mitään uutta kerrottavaa. Nyt ei oo tällä hetkellä vielä hirveästi informaatio antaa teille. Mutta eiku hyvää. Maanantai jatkoa. Maanantai se on uutta viikkoa. Ja kahdellaan taas jotain jossakin vaiheessa, joskus sitä huomenna, jotta ulkoaskareita pystyisi hoitelemaan. Juu, ei sinne. Kahdellaan. Eiku morjesta.